Tässä on nyt sitten tämä salainen ase, eli on liotellut kohtuullisen ison satsin useamman ruokalusikallisen valkosipulijauhetta veteen ja sitten suodattanut sen ja se on nyt tässä suihkupullossa. Ja tällä suihkupullolla sitten suihkutellaan nämä liljat lävitte. Ja ideahan tässä suihkuttelussa on se, että toi valkosipuli haisee sen verran, että ne liljakukot ei näitä liljoja löydä. Se, mistä voit tsekata, että onko mahdollisesti löydössä tullut, niin on täällä lehtien alapinnoilla, eli sinne alkaa tulla sitä mustaa. Jos näin on käynyt, ja tietysti nuo lehdet niin reikiintyy, että toistaiseksi mullakin täällä penkissä näyttää ihan hyvältä, eli nyt on niin viimeinen hetki tehdä tämä homma, jos meinaa, että liljat pärjää ilman liljakukkoja. Tämä suihkupullohan on kauhean näppärä. Tuosta pumpataan painetta tänne pulloon ja sitten se täältä sumuttuu. Ja näitä on ihan puutarhapuolella. Mulla on nyt tämmöinen raksamalli, mutta ihan tuolta puutarhapuolelta löytyy.